Ja morjens vaan kaikille, se on Magni täällä taas, terve! Ja hyvää PlayStationin ensimmäistä päivää Suomessa kaikille, jotka sen on jo hommanneet ja jotka aikovat sen hommata. Tosiaan, nytten tässä teille pientä videomatskua, mitä nyt kerkesin tässä illan mittaan kuvata Killzone Shadowfallista. Botteja vastaan kylläkin, koska en päässyt pelaamaan nettiin. Jotain pieniä ongelmia ollut vähän tuossa netin kanssa. Joka se ei joudu minusta, vaan se johtuu nyt niin kuin PlayStationiin, että siellä, minä veikkaan, että siellä on niin tukossa nyt nämä järjestelmät täällä Suomen päässä ja muutenkin Euroopassa, että siellä ei oikein lyyti kirjata. Esimerkiksi minä en ole päässyt vielä ollenkaan testaamaan Gulf the Coastia. Pleikkari, tietenkin botteja vastaan on päässyt, mutta niin kuin multiplayeria en ole päässyt pelaamaan. Mutta Shadowfallia on päässyt multiplayerissa ja Päfää on multiplayerissa. Ja it is fucking awesome. Siis vittu, tässä niinku tää 60 fps ja full HD, ai että toimii hyvin. Ai jumaliste, että on kauniin näköistä ja kuule toimii ku saletti. Aivan, siis jos ajatellaan näin, että niinku teille, niinku joille ei välttämättä se ole vielä valkene, valjennut, minkälaista tämä on siis pelata, niin siis se olisi ihan niinku sä pelaisit jollain supertietokoneella jotain Call of Dutya tai justiinsa jotain Ghostia, siis Ghostia, Call of Duty sama asia, Ghostia tai Päfää, niin siis holy Jesus, just sellaista, siis se on semmoista, se on smooth, se on siis niin awesome, siis liikkua siellä, siis oo, kunhan vaan tämä päästään tästä alkuhäiverryksestä yli, niin eiköhän tästä tämä tosiaan lähde tästä käyntiin, koska siis todellakin hyvin toimii. Ainoa ongelma, mikä minulla on ollut, niin mulla on Coastin kanssa ollut hiukan ongelmia. Siinä on pieniä FPS-droppeja, olen huomannut. Minä en tiedä, mistä se johtuu. Johtuuko se pelistä? Ja siis se johtuu pelistä, nimenomaan se johtuu pelistä, nimittäin Shadowfall ja niin Battlefield toimii aivan täydellisesti. Mutta jotain FPS-droppeja olin huomaamina, niin Call of Duty Coastissa. En tiedä, mistä tämä johtuu. Mutta toivottavasti se selviää pian ja ehkä se johtuu vaan tästä, että se vaan johtuu siitä, että jotain. Minä en tiedä. Tämä on uutta minullekin. Todellakin sain PVR:n toimimaan, siinäkin meni vähän aikaa, että minä sain sen toimimaan. Olisin ehkä halunnut vähän enemmän videoita tehdä tämänkin päivän puolella, mutta huomenna lupaan tehdä muutamia enemmän. Yritän päästä Battlefieldia pelaamaan ja yritän sitten muutenkin saada kuvamatskua näistä peleistä. Varmaan ainakin Ghostista ei tarvitse tehdä läpipelualoitusta, mutta siinä Battlefieldista ja Shadowfallista minä teen sen ensimmäisen 10 minuuttia. Se on semmoinen perinteinen juttu, joka kannattaa tehdä. Se eka 10 minuuttia. Tykkään tehdä sen aina. Ja se niin kuin pystyy avaamaan teillekin, että minkälainen se peli on. Ja toivottavasti tässäkin, näin tiedä miten paljon tästä nytten quality tippuu. Niin kuin, mutta siis varmastihan se tippuu paljon siitä, mitä se oikeasti on. Että jos te niin kuin haluatte oikeasti nähdä, että minkälainen tämä peli on, niin teidän pitää ostaa Pleikkari 4 ja pelata sitä peliä. Mutta mä toivon, että tämä quality ei hirveästi kärsi tämän renderöimisen aikana. Mutta siis todellakin tiivistettynä todella avesome konsoli, varmasti paljon parempi kuin Xbox One. Mutta sekin on tietenkin vain mielipidekysymys. Vielä tähän loppuun nopeasti, jos kerkeen sanoa, PS Vita toimii aivan loistavasti myös. Tämä Remote Play toimii loistavasti, siis tykkään aivan järkyttävästi tästä. Esimerkiksi pystyin testaamaan, menin olohuoneeseen omasta huoneestani, sinne on jonkun verran matkaa kummiskin ja siinä on muutama seinä välissä ja toimii. Sä pystyt pelaamaan sieltä käsin Päfänelosta, sohvalta. Eli toisin sanoen, menet vessaan, sulla tulee vessaa, että sä et halua jättää multiplayer-matsi kesken. Ota Vita käteen ja mene sen kanssa vessaan ja mene tekemään sinun tarpeesi ja pelaa silti Päfäpelisi loppuun. Mutta video loppuu tähän todellakin valitettavasti vain tämä 4 minuutin 38 sekunnin video, mutta maksimi kiittää kuitenkin tältä erää, me nähdään seuraavassa jaksossa, mitenkään jätetään, se on hienosti, moi moi!